Ei kun minun on vielä täällä. Sä siinä vielä, joo. Entä sä? Joo. Tässä mieleen, että koiratoiminnassa ainakin joskus yksin tietyssä on ollut täysin hyvä, että se pääsi niin puhtaalle pinnalle, että sitä ei ole vielä sotkettu hulluna tässä koiratoiminnassa. Olisahan se hyvä, mutta niinku siis tottahan se aina nopeuttaa. Mutta ei se koira tyhmä ole. Kyllä se pystyy sieltä erottelemaan niitä hajuja sitten pois. Kyllä se osaa aika hyvin. Mä siellä Baltic Rescuessa sain semmosen mukavan tehtävän lähteä tarkastamaan Ruotin poliisikoiran jälkeen yhtä maansortuma-aluetta, missä oli vain noin 200 henkeä kävellyt. Se oli koiralle niin sanotaan. Ja kumma vinkki, että autosta lähtee niin, tuohon johonkin suuntaan. Uhri, niin voi olla varma, että jälkiä ei enää löydy. Niin, se oli koiralle pakko myöntää, että silloin kävi vähän sääli, koska se oli melko mahdottoman tehtävä. Pitäisikö lähteä sun sitä piiloa? Otetaan sitten lisää, jos aikaa on. Tai me voi viskata tämä perästä, kun me päästään niin aika kovaa tämä tavara. Nuorilla koirilla me tehdään ihan semmoista höttöä. Höttöä niin, että ne menee sukkana siitä läpi. Onko siellä hyvä olla? Kyllä kai tämä, kunhan tämä ei sorru! Ei se sorru. Me ollaan reenattu tämmöisissä koko ajan. Jolle kuule puhelinäänet päälle, jos sitä milloin hätää tulee. Voisiko mennä jallunkaan etsiin? Noni, onko valmiina? Sokko. Siellä tuntuu olla nyt. No mikäs siellä? Ei siellä ole kuin pimeätä ja ahasta. Kuinka usein Jallu harjoittelee? Kerran 2 viikossa. Joo. Onko Jallu päässyt tosi toimiin? Ei ole vielä päässyt. Toukokuussa on saa viranomaistesti käyty läpi ja sen jälkeen hälykoiraksi. Nykyään se on virallinen hälytyskoira. Ehkä se on onni, että ei ole päästy etsimään ketään. Se tarkoittaa, että silloin ei ole ollut ihmisiä hukassa. Kyllä. Ainakin tuosta päätellen niin lahjakas kaveri. Juu, siis on. 3-vuotias. No 4 tulee nytten maaliskuussa täyteen. Joo. Nuori koira viedään ja tässä opetellaan. Ja ensimmäinen etsin hakukoira ja pitää olla onnellinen pikkukaverista. Kiitos.